Kysyisit. Okei, kyllä, kyllä kuulen. Kyllä kuulen. Tervetuloa. Terve. Tervetuloa. Joo. Onko sinulla kännykkä? Moi. Kantena. Onko sinulla kännykkä? Puhelin. Kännykkä. Puhelin. Signaali. Sinulla. Onko sinulla? Joo. Joo. Kyllä. Kirjoitatko tekstiviestejä? Kirjoitatko tekstiviestejä? Kirjoitatko? Minä kirjoitan. Kyllä. Minä nyt minä en kotona, minä Kyllä. ulkona. Joo, mutta puhelimella kirjoitatko joskus tekstiviestejä? Joo. Joo. Joo, kyllä. Kenelle? Okei, joo. Kenelle kirjoitat? Kenelle sinä kirjoitat? Ystävälle? SMS. Joo. SMS. Joo, Kyllä. minä kirjoitan Ystävälle. Ystävälle. Joo. Joo. Okei. Kyllä. Ystävälle. Joo. Tänään me yhdessä kirjoitetaan tekstiviestiä ystävälle. Joo, Kantina. Minä. Kyllä. Joo, kyllä. Minä teksti. Joo. Joo. Jos sinä kirjoitat. Tervalle. Joo. Jos sinä kirjoitat ystävälle, käytät puhekieltä. Puhekieltä. Esimerkiksi tämä sana, mitä se tarkoittaa? Puhekielinen pieni sana. Puhelin. Joo. Näetkö sinä? Näetkö sinä? Minä kirjoitan. Näetkö sinä? Mä. Näetkö sinä? Mä kirjoitan. Kansina. Mä. Mitä tarkoittaa mä? Minä. Kyllä, kyllä. Joo. Puhekielinen sana. Minä. Kyllä. Sä. Mitä tarkoittaa sä? Sä. Sä. Se on sinä. Kyllä. Joo. Kyllä. Mä, minä, sä, sinä. Joo. Mun. Mitä mun. Tarkoittaa mun? Mun, minulle. Ei. Mun. Minua. Puhelin. Mun. Mun puhelin. Mun. Minun. Joo. Kyllä. Mun. Minun. Joo. Minun puhelin. Mun. Mun puhelin. Mun kännykä. Okei. Sun. Sun. Sun puhelin. Sun kännykkä. Mitä tarkoittaa sun? Kantena. Kuuletko? Sun. Okei, nyt minä en kuule yhtä mitään. Sun, sinun. Sun. Tämä on sun puhelin. Kyllä, sinun. Joo, sun, sinun. Okei. No niin, nyt lue tehtävä. Lue. Tuolla. Ehdotta ystävällesi kivaa tekemistä. Kirjoita viesti hänelle, jossa kerrot. Jossa kerrot. Ja tämä, mitä? Voisitko lukea? Mitä kivaa haluaa tehdä? Miksi haluat tehdä mukaan? Milloin? Milloin? Okei. Eli sinä ehdotat ystävällesi kivaa tekemistä. Ja kirjoitat viestin hänelle. Joo. Okei. Joo.
Käytä näitä sanoja. Esimerkiksi mennä. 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 Joo. Tai esimerkiksi lähteä. Joo. No niin. Nyt. Nyt. Ensimmäinen sana. Mennä. Mennä. Minä, joo. Minä menen kaupassa tai minä menen matkustaa. Joo. Kato, sinä kirjoitat nyt ystävälle. Ja sinä ensin, mitä kirjoitat? Minä kirjoitan... Moi. Mun ystävälle. Kyllä. Joo, moi. Sä kirjoitat ensin. Joo. Moi. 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 Okei. Okay. Kyllä. Moi. Minä... kysyn, mitä sä kuuluu, mitä sun kuuluu? Kyllä, joo. Mitä sulle joo. kuuluu? Joo. Mitä sulle minä. Kuuluu? Hyvä kysymys, okei. Okay. Ja nyt sano. Minä sanon, minä lähden matkustaa. Okei, okay. Mä lähden matkalle. Matkalle, joo. Joo, kyllä. Ja nyt ehdota, sano. Ehdota. Haluatko? Joo. Mitä tarkoittaa ehdota? Ehdota. Kun sinä haluat, että te yhdessä, sinä ja sinun ystävä, joo, te menette matkalle yhdessä, eli sinä ehdotat. Joo. Mä kysyn, haluatko sinä mun kanssa matkustaa? Kyllä. Kyllä. Haluatko? Haluatko mun kanssa matkustaa? Joo. Tai mennään kantina. Joo. Joo. Mennään, sä sanot. Kyllä. Mennään. Mihin? Mihin mennään? Mihin mennään? Kirgisiä. Ahaa. Miten se kirjoitetaan? Kirgisiaan. Onko se? Joo, tämä. Joo. Mennään, mennään Kirgisiaan yhdessä. Joo. Joo. Okei. Okay. Miksi? Siksi mun iso isä, iso äiti on täällä. Siellä. Kirgisiassa, siellä, joo. Joo. Mun joo. isoäiti, mun mummo ja pappa. Joo, joo. Joo. Sana, mun mummo. Mun mummo ja pappa on täällä. Siellä, ei täällä. Siellä. Ei täällä, siellä, joo, joo on siellä. Kyllä, kyllä. Ja millainen sää siellä on? Kirgisiassa. Nyt. Millainen sää siellä on? Onko lämmintä? Nyt Kirgisia joo lämmin. Lämmintä. Joo. Kuinka monta astetta siellä on? 22 ja niin. 27. Kyllä. On tosi, tosi lämmintä. Joo. Tosi lämmintä. Joo, on plus 27 astetta. Joo, siellä on kesä. Joo, kesäloma. Joo, kyllä. Ja täällä on mikä vuoden aika nyt Suomessa? Minä? Onko nyt, ei täällä Suomessa, onko kesä, onko talvi nyt, onko syksy Suomessa? Suomessa... Syksy. Syksy. Jo. On syksy, kyllä. Täällä on lunta. Ulkona on lunta. Joo, joo. Okei. Okay. Hyvä. Minä nyt Kirgisiassa. Ai joo, sä oot Kirgisiassa. No niin. Joo. Kyllä. Milloin sinä tulet takaisin Suomeen?
Mäminen Suomen Kahden viikon päästä. Kaksi ei, viikkoa vielä, ei. ei viikko, kaksi kuukauden, no niin, kahden kuukauden päästä. Joo. Joo. Tule tänne Suomeen. Joo, joo. Kyllä, okei. Kyllä, hyvä. Milloin sinä kirjoitat ystävälle? Milloin haluat mennä Kirgisiaan? Milloin? Ensi viikolla? Ah. Ensi kuussa? Milloin? Joo, mä ymmärrän nyt. Joo. Voi ensi viikolla voi. Joo. Kyllä. Voi me. Voi me. Joo. Sinä, eli minä ja minun ystävä, me yhdessä. Joo. Ensi viikolla voimme mitä tehdä? Voimme lähteä. Joo, lähteä. Sinne, mihin? Kirgisiaan, sinne. Joo. Joo, lähteä sinne. Kyllä, kyllä. Ja kysy vielä, miltä kuulostaa? Joo, miltä kuulostaa? Kyllä. Joo. Sinä kysyt ystävältä. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Hyvä. Ja viestin lopussa, loppu. Mitä kirjoitat viestin loppuun? Eli sinun viesti nyt loppu. Mitä kirjoitat? Voit kirjoittaa oman nimen. Kantina esimerkiksi. Joo. Joo, mä tulin. Kyllä. Joo, esimerkiksi sinä kirjoitat oman nimen tai ei mitään. Ei mitään, koska kirjoitat ystävälle. Joo. Ystävä tietää, kuka kirjoittaa. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Kantina. Eli sana mennä, ja sinä kirjoitat mennään yhdessä. Minä ja sinä. Joo, mennään yhdessä. Kyllä, kyllä. Joo. Hyvä. Nyt sana lähteä. Lähteä. Ja esimerkiksi leffa, elokuvateatteri. Kirjoita nyt viesti ystävälle. Puhu. Mitä kirjoitat? Mitä kirjoitat? Moikka. Mä ystävälle ja kirjoitan moikka. Okei. Okay. Mitä kuuluu? Moikka, mitä kuuluu? Joo. Mitä kuuluu? Joo. Kyllä. Ja nyt sana lähteä. Joo. Okei. Okay. Lähteen kinoteatteriin. Kyllä, kyllä. Elokuvateatteriin. Elokuvateatteriin. Kyllä, tai pieni sana, leffa. Leffa. Joo, pieni sana, leffa. Elokuvateatteri. Lähdetään leffaan. Milloin, Kantina? Huomenna, lauantaina. Milloin? Voi sunnuntaina.
Sunnuntaina. Joo. Joo. Sopii, kyllä. Lähdetään leffaan vaikka sunnuntaina. Kyllä. Joo. Okei. Sopiiko? Kysy ystävältä. Sopiiko sulle? Sopiiko? Joo, sopiiko sulle? Kyllä. Miksi sinä haluat mennä leffan kantena? Miksi haluat mennä leffan? Telefon. Joo, kirjoita nyt miksi. Miksi haluat mennä leffaan, elokuvateatteriin? Miksi? Onko hyvä komedia? Komedia, joo. Joo. Voi Joo. komedia. Esimerkiksi kyllä. Joku hyvä komedia. Joo, kyllä. Sä haluat katsoa. Joo, mä haluan sun kanssa, ystävän kanssa. Haluan sun kanssa katsoa hyvää komedia. Kyllä. Joo. Hyvä. Okei. Kyllä. Kuuletko vielä kantena? Kuuletko? Joo, kuulen. Joo. Kirjoitetaan vielä. Joo. Sana käydä. Käydä. Käydä missä? Missä sinä haluat käydä ystävän kanssa? Missä sinä haluat käydä sinun ystävän kanssa? Missä? Mikä paikka? Joku kiva? Ystävänsä Joo, niin. kyllä. Mikä kiva paikka voisi olla? Ehkä eläinpuisto Sunnuntaina. tai mikä? Joo, mikä paikka? Kiva paikka. Paikka. Joo, mikä? Mikä paikka? Kiva paikka. Joo, mikä paikka? Ehkä uimahalli tai joku eläinpuisto. Mikä paikka? Voi shopping. Okei. Okay. Joo, mikä paikka? Joo, voi Kuntosali, uimahalli, museo. Mikä paikka? Sana. mun signaali väärä. Kyllä, joo, internet on huono, kyllä. Onko uimahalli hyvä Joo. paikka? Onko Joo, voi uimahalli? uimahalle. No niin, joo, nyt kirjoita. Moro. Moro. Joo. Miten sulla menee? Mitä kuuluu? Miten sulla menee? Moro, mitä tää Sulla. menee? Joo, miten sulla menee? Okei. Käydään. Missä? Uimahalli. Käydään uimahalli. Ja Uimahallista. kenen? Joo.
käydään uimahallissa yhdessä. Kyllä. Milloin? Huomenna? Lauantaina? Ensi viikolla? Perjantaina. Perjantaina, joo. Kyllä. Sopiiko? Sopiiko? Perjantaina. Joo. Sopiiko perjantaina? Joo. Kyllä. Kyllä. Joo. Miksi? Miksi sinä haluat mennä uimahallin sinun ystävän kanssa? Ystävälle kanssa uimahalli, siksi hyvä, hyvä tällä hetkellä. Onko se hyvä terveydelle vai kun sinä uit uimahallissa? Sinä olet terve. Okei. Kyllä. Eli sopiiko perjantaina? Joo. Mä olen harrastanut uintia. Uinti. Sinä uit uimahallissa. Olen harrastanut uintia ehkä 2 vuotta. Sinä olet harrastanut uintia 2 vuotta esimerkiksi. 2 vuotta. Joo. Ja mitä? Ja olen terve. Olen terve. En terve. Kyllä, en tule sairaaksi helposti. Joo. Ja en tule sairaaksi helposti. Joo, olen terve. Minä en ole sairas. Mä en tule sairaaksi helposti. Kyllä. Okei. Okay. Joo. Ja sinun nimi? Joo. Sä voit kirjoittaa, jos haluat. Tai ei mitään. Joo. Okei. Okay. Minä kirjoitan sinun nimen kansina. Kyllä. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Hyvä. 3 viestiä. 3. Esimerkiksi... Mennä. Joo. Mennä. Sana. Mennä. Minä ja sinä yhdessä. Mennä. Joo. Minä haluan, että me yhdessä mennään. Kyllä. Mennään leffan. Tai mennään. Joo. Uimahallin. Kyllä. Yhdessä. Joo. Joo. Lähteä, sana lähteä, lähdetään, lähdetään yhdessä. Lähdetään. Kyllä. Minä ja sinä yhdessä. Esimerkiksi leffan. Joo. Mennään, lähdetään. Käydä. Minä ja sinä yhdessä. Käydään. Ja missä? Joo, esimerkiksi uimahallissa. Joo. Käydään uimahallissa yhdessä. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Kiitoksia. Kantena, kiitos. Kiitos sinulle. Hyvää lomaa. Sä oot Kirgisiassa nyt, joo. Tosi hyvä loma sulle ja
tervetuloa sitten takaisin Suomeen. Kyllä, kiitos. Kiitos. No niin, kiitos. Heipä. Hei.